Mitä? En mä mitään. Kiitos. En mä sulle. Se on hyvä, kun mä katson. Teepä aina yhtäkkiä. No niinkö? Loistaa. No niin, onneksi olkoon. No tietysti yhtäkkiä. Oi, mutta eilen oli et se tiedä. Otatko sä vettä? Niin, no ajattele. Teillä on vettä, kato vauvalta, se on vähän hieno. Joo, onko sulla tuttipullo? Onko? Kotona vai? Aha. Juoksa sä tuttipullosta vielä? Etket. Mikä se mielessä oli? Se oli aika törkeä heikko. Se oli aika törkeä se. Se puhuu sulle. Joo, sitä käytiin erikseen hakemassa kehällä, kun hän ei tule. Ja se näytti, kato näin, mä näin tästä kurissa päätä ja näin. Joo, antoi koiraan vesikupit ja puisti päätä. Mikään koira ei ole voittaa. Siksi toiseksi ei siis saa ole edes käytä sinne. Aina muutoksen ja voi eteen. Kova palanen. Den första och sista i mellan. Silloin tulla näyttämään. Ei ole kestä häviämistä, ei aina voi voittaa. Silloin kun se esitti siitä. Ai, ryppä. Joo. Terve ja Mikä on? Mikä se on? Mikä se on? Niin, mikä se on? Mitä se on? Niin, no tuli. Mä katsoin viime vuosi. Pakistaniin ja Naakeen keväällä se olisi Turkkikin kauppa. Se on samanlainen, että Turkki on sen kanssa. Mutta se, että se on hirveän Turkki, että sitä karvaa ei ole muutama karva. Se on muutama kaupoja. eikö nyt? No, otan tuosta. Ai sä päätit taas ottaa sukat pois. No matala. Joo, mutta silloin kun se oli semmoinen eri, se oli vaalimpi silloin. Ja sitten se esitti sen niin hyvin sen aikaan, se oli niin hyvä siihen aikaan. Se oli tämmöinen harmi. Se ei kovin hyvä arvostus saanut. Hyvä. Vahingossa se on. Joo, toi tämä on. Siinähän on niin hirveät valinnanvaraa. Ai se on täällä. Täällä. Ei tätä liikkeellä ainakaan pitkään. Vähän isompi on. Nyt se on aivan. Toiseksi vai? Meillä on aika tuttu toi Eikö se ole? kakkospaikka noin niin kuin kautta niin. Oliks Jessi eilen neljäs? Sen takia toista eteen tuohon. Ja se on voittaa. Se on ilman muuta. Voittaa jääkiekkoa. Voittaa se eilen. Sen takia sitä odotettiin. En ainakaan taput. Ei, mä toivon, että kaikki on hiljaa. Siis ihan totta, että kukaan ei taput. Kun se voittaa. Ja tuomari ei saa tehdä mielestä tuolle. Se juoksi tuossa, oli sanonut tiedä, että se juoksi keskellä. Niin juoksi, joku kävi sanomassa ilman muuta. Se on ihan oikein, koska Ei tonne kohtele ei hän ole mikään norjalainen suurmies. Ketään muutakaan ajattelin tällä aivan oli sanotettu. Tuu tähän ensin kanssa. Muut on harjannut koiransa valmiiksi. Mut hei, kuunteliko noita kaikki norjalaiset? Joo. No niin, istu siihen. Vai toi yksi teltta vaan? Niin oli. Joo, aivan.
Ei ne käy. Kato, meillä ei ole mitään. Eikö mä tiesin, että ei sijoitu kumminkaan. Okei, okei. Joo, niin näin. Kyllä mä niin. Kau. Olisikohan nyt järjestys nyt jo? Järjestys on varmaan täällä. Ai se meni okei, onnittelemaan, mutta ei onnittelua Annikaa. Joo, onnitteli kun se on. Mä ajattelin, että jos se on tämmönen kato. Kyllä on huippua. Mitä? Kyllä on huippua.